Valohan on tärkein ruoka kasveille. Sitä parempaa kasvuboosteria ei ole olemassakaan. Eli valolla ihan yksistään jo sä saat tosi paljon tehtyä kasville ihmeitä. Ne kasvaa paljon tuuheempana, paljon terveempänä, ne juo paljon enemmän, kun ne saa paljon parempaa valoa. Et jos mä tässä ikkunankin valossa ihan pelkästään koittaisin kasveja kasvattaa, niin niitähän täytyisi olla sillai vapauttia rallaa metrin 2 etäisyydellä tuosta ikkunasta. Heti kun mennään jonkun 1,5 metrin verran niin kuin kauemmas tuosta ikkunasta, niin se valon määrä rupeaa vähenee niin pieneksi, että good luck for you, jos yrität kasvattaa näin tuuheita kasveja. Ei tule onnistuu, jos sitten edes tuossa suoraan ikkunankaan edessä. Ihan vaan niin tiedoksi, että jos sua niin mietityttää, että minkä takia ikkunavaihdon jälkeen sun kasvit ei ole enää voinutkaan niin kauhean hyvin siinä ikkunalla, niin johtuu ihan siitä, että näissä nykypäivän uusissa ikkunoissa on UV-suojat. Me asutaan maapallon pohjoisimmalla levelillä siellä. Meillä ei todellakaan tule tämän Suomeen niin paljon valoa, mitä tulee tuolla jossain päivän tasaajan paikkeilla. Siellä se valon määrä on niin se kaikkein paras mahdollinen. Eli kun me ihmetellään vaikka jossain YouTube-videoilla tai Instagramissa, kun ihmiset kasvattaa ihan valtavia kasveja ja ne kasvaa ihan sairaan nopeasti ja tosi hyvin pelkästään siellä ikkunalla. Ja varsinkin jos katsot YouTube-videoita kasveista, niin siellä tosi monesti ihmiset vaan neuvovat, laita se sinne ikkunalle se kasvi. Sillä kun sä et voi ottaa siltä espanjalaiselta YouTubettajalta semmoista neuvoa suoraan itsellesi ja ammentaa sitä, että laita kasvi kasvaa ikkunalle, koska täällä on ihan eri valon määrä, mitä tuolta ikkunasta tulee kuin siellä Espanjassa. Niin kuin jotenkin suomalaiset ei ymmärrä tätä ja mua itseäkin harmittaa, että miksi porukat ei tajua sitä. Ja tosiaan se, että se meidän kesä täällä Suomessa kestää sen 2-3 kuukautta, ehkä sanotaan 4, kun sitä valoa tulee sillä ihan ok määräksi tuolta ikkunasta läpi. Sitten se koko loppuvuosi sieltä, se monta kuukautta on kasveja ajatellen todella pimeetä. Miksi ette käytä kasvilampuja, kysynpä vaan. Että suosittelen itse kyllä todella lämpimästi. Mullahan on täällä kesät talvet sälekaihtimet kiinni, koska mä oon niin monta kertaa koittanut kasvattaa mun kasveja tuossa ikkunalla. Ei siinä nyt vaan kasva. Ne vaan venuttaa niitä varsia kohti sitä valoa ja ne ei sitä ikinä tuosta ikkunasta saavuttaa. Että kun me puhutaan vaikka tästä Suomen syksystäkin täällä, mikä tällä hetkellä vallitsee, niin päivän mitta on todella lyhyt. Se valomäärä, mikä tuolta ikkunasta tällä hetkellä tulee, niin se on ensinnäkin 50% paljon tehottomampaa, mitä se on keskellä kesää siinä kunnon auringonpaisteessa. Ja sen lisäksi vielä meidän auringon, että milloin aurinko nousee ja milloin se laskee. Niin se aika koko ajan vaan se lyhenee niin kuin talvea kohden. Eli tämä syksykin on jo tosi pimeät aikaa noille meidän kasveille, jos niitä tosi ikkunalla meinaa kasvattaa. Tämä kasvi on mulla alkuun kasvanut kasvilampualla. Siitä on tullut aika tämmönen nätti ja tuuhea. Mutta nyt kun mä oon ottanut sen tuolta kasvilampun alta pois, nämä latvat tästä kasvista näyttää tältä. Eli heti rupeaa noin nivelvälit kautta lehtivälit täällä varsissa pitenee. Kun aiemmin ne on ollut tosi lyhkäiset, eli täällä on tosi tiheästi kasvanut näitä lehtiä toinen toisensa perään. Et se tapahtuu välittömästi, ja kun se valomäärä vähenee, niin nämä lehtivälit pitenee, ja sä näet enemmän tätä vartta, mitä sä näet näitä lehtiä tässä kasvissa. Tässä on alokasia. Tämähän on noista mun yksistä videoistakin tuttu, ehkä jollekin. Mutta tosiaan tämä lehti on kasvanut kasvilampun alla, tuon 36 wattisen alla. Ja tämä toinen, tämä Hontelo, pienikokoinen lehti tässä, joka on kasvattanut pitkä varren, niin tämähän ei ole kasvanut kasvilampun alla tämä lehti tähän. Niin huomaa kyllä tosi suuren eron, että mitä se kasvilamppu tekee. Heti tulee paljon kookkaampi lehti ja yli puolet lyhyempi toi varsikin. Tämä on pyrkinyt kohti valoa, eli se on vaan venunut, koittanut etsiä jostain sitä valoa ja se ei ole sitä saavuttanut. Kyllä. Tästä syystä esimerkiksi juorut menee kaljuksi. Ne pyrkii ne oksat kohti valoa. Niin sit pikkuhiljaa siihen rupeaa tapahtumaan se efekti, että se kasvi on kalju sieltä päältä, koska se kasvin se pääliosa, niin senhän kuuluisi sitä valoa nimenomaan just saada, että se pysyisi sen tuuheena. Niin nämä 2 pitkää lehteä tässä, he on kurotelleet kohti ikkunaa. Mutta sitten just nämä uudet lehdet, niin ne on tosi tämmöiset jämäkät, tosi tällaiset matalavartiset, koska nämä on kasvanut sitten taas kasvilampualla nämä 2 lehteä. Kommentoikaa muuten tuohon alle, että kuinka moni tietää mikä on PPFD ja miten se liittyy kasvilamppuihin. Kommentoi vaikka peukku pystyy, jos tiedät, ja peukku alas, jos et tiedä yhtään, mitä se tarkoittaa. Mutta tässäkin tosi nätti kasvi. Tää on ametistipensas. Eli nämä meidän nykypäiväkasvit, mitä me tuolta kaupoista ostetaan, vaatii ihan sairaan paljon valoa näyttääkseen oikeasti tällaiselta nätiltä. Kun me mietitään sitä, että minun mummulla kasvoi kasvit aina ihan tosi hyvin ikkunalla, niin sinun mummulla ei ole ollut tämmöisiä ametistipensaita silloin siihen maailman aikaa, kun hän on kasveja kasvattanut. Hänellä siellä on todennäköisesti just joku peruskultaköynnös. Sitten siellä on ollut joku tämmöinen ihan normi nukkumatti ja mitä muita tällaisia koko vihreitä kasveja. Niin niiden valotarve on sellainen vähän pienempi, kun sitten taas nykypäivänä tosi paljon nämä kaikki kasvit, mitä meidän marketeissa ja kukkakaupoissa ja muissa myydään, niin niiden valotarve onkin sitten ihan eri luokkaa, mitä on ollut sillä mummun kultaköynnöksellä silloin joskus aikanaan. Voiko niitä tavallisia polttimoita, huonevalopolttimoita, näitä mitä me ostetaan ihan vaan pöytävaloksi tai kattovalaisimeen tai jalkalamppuun niin kuin mulla tässä, niin voiko niitä käyttää kasvilamppuna? Tämä on vähän kaksipiippunen juttu. Toisaalta kaikki valo kasveja ajatellen on parempaa kuin ei valo ollenkaan, mutta tässä on aika iso mutta.
Eli tosiaan tuollaisesta huonevalopolttimosta saattaa mennä jopa yli 50% suoraan siitä kasvista läpi. Koska se valo ei, siinä valossa ei ole sitä oikeaa spektriä, mitä se kasvi pystyisi itse hyödyntämään. Eli siitä saattaa mennä jopa yli 50% aivan täysin seinille. Niitä seiniä, kun sä halusit valaista. Tai se ei ole niin sähkökulutuksellisesti ehkä kauhean kannattavaa. No joo, joku 10-wattinen polttimo kuluttaa vuodessa tyyliin 3 euroa sähköä, siirtohintoineen päivineen, niin mitä väliä. Ellet sä sit oikeasti ostaa jotain 100-wattisia tällaisia valoheittimiä, sillain, että sulla rupeaa sit oikeasti olemaan niin 100 wattia plus 100 wattia plus 100 wattia plus 100 wattia, niin sit rupeaa pikkuhiljaa se sähkönkulutuskin nousemaan. Eli kannattaa oikeasti niin miettiä, jos vähänkään on semmosia tavallisia huonevaloja tai valoheittimiä muita, että onko se sähkökulutuksellisesti enää kannattavaa, koska kasvilamput maksaa itsensä sähkökulutuksesta tosi nopeasti takas. Ja jos sulla on vaan joku muutama hassu kasvi, etkä sä niin ole sillä tarkkaa sun kasviin, että sä haluaisit niistä oikeasti kasvattaa, että tosi tuuheita, niin go ahead meiningillä. Voit ihan hyvin käyttää niitä tavallisia lamppuja. Tavallisen lampun tuottama valon spektri on tämän näköinen. Siellä on yhtä paljon punaista, sinistä, keltaista, vihreätä, jne. Kaikkia sateenkaarivärejä. Eli valkoinen valo sisältää kaikkia sateenkaarivärejä. Eli näillä kaikilla väreillä muodostetaan se valkoinen valo. Se näkyy meidän silmällä valkoisena. Kun kasvilampuissa on kaikkein eniten sinistä ja punaista valoa. Minkä takia? Sen takia, että kasvit käyttää kaikkein eniten tätä sinistä valoa ja punaista valoa. Sinistä vielä enemmän kuin tätä punaista. Ja näitä kaikkia muita värejä täällä välissä on paljon vähemmän, koska kasvit käyttää niitä huomattavasti paljon vähemmän kuin tätä sinistä ja punaista. Kaikki valo, mitä me meidän silmillä nähdään, ei ole käyttökelpoista kasveille. Ne ei vaan pysty käyttämään niitä kaikkia valon värejä hyväkseen. Ne käyttää kaikkein eniten sitä sinistä. Se on se kaikkein tärkein. Punaista valoa kasvit käyttää sitten taas vähän enenevissä määrin, kun ne kukkii tai tekee hedelmää ja siemeniä. Mutta niinku tällaiseen vaikka huonekasviharrastustakin kun ajatellaan, niin mahdollisimman sininen valo on niinku paras mahdollinen. Monimutkaisia juttuja, toivottavasti näistä ymmärtää jotain. Kysy ihmeessä, jos joku jää mietityttämään, voi mä unohdin sanoa täältä välistä jotain. Mutta juu tosiaan, tässä kun on tää Sansi 36-wattinen ja me mitataan tätä valon tehoa tästä kasvin latvasta, niin me puhutaan PPFD-arvosta. Eli PPFD-arvo on se, mistä me ollaan kasviharrastajien kiinnostuneita. Meitä ei todellakaan kiinnosta, mikä on sen lampun wattimäärä. Okei, sähkökulutuksellisesti joo, mutta niin kuin wattit, kelvinit, lumenit, näin ei kerro meille oikeasti yhtään mitään siitä, kuinka tehokas se lamppu on tätä kasvia ajatellen. Me ollaan näistä kasveista kiinnostuneita, ei siitä, mitä me silmällä nähdään. Watit ja kelvinit ja lumenit kertoo vaan sitä silmälle näkyvän valon määrää, ei sitä, kuinka tehokas se valo on tuota kasvia ajatellen. Eli sitä varten on kehitetty PPFD-arvo, joka kertoo, että kuinka paljon mikäkin lamppu, niin kuin tässäkin on tämä Sansin 10-wattinen, että kuinka paljon mikäkin lamppu tuottaa kasville hyödyllistä valoa. Ja tämä PPFD-arvo on vielä sellainen, että esimerkiksi tämän Sansin 36-wattisen kohdalla 30 sentin etäisyydellä tämä PPFD-arvo on 266. Mitä korkeammalle me tätä lamppua lähdetään nostamaan? Sanotaan, että 60 senttiä. Mitä veikkaatte? Puolittuuko toi numero tossa, 266, että se olisikin 133 tuolla 60 sentin etäisyydellä? Sitten tulee jo 66, eli se pienenee oikeasti niin kuin tosi paljon. Ja etäisyys on oikeasti niin kuin näin pieni. Ainakin itselläni mulla tosi monille kasveille, kun mä niitä koitan sillä mahdollisimman tehokkaasti kasvattaa ja nopeasti. Esimerkiksi tuon mun verkkokauppaankin myyntiin, niin mä käytän se 36 wattia, siis aika yleisesti 30 sentin etäisyyttä siitä kasvilatvasta. Ja sitten kun me mennään täältä 60 sentistä 90 senttiin, niin se onkin sitten enää 30 mikromolia sekunnissa per neliö. Niin se valon teho kasvia ajatellen pienenee radikaalisti, mitä kauempaa se lamppu on. Ja nyt voitaisiin ehkä itse asiassa miettiä sitä, että mikä on hyvä tällainen PPFD-luku kasveja ajatellen. Mikä on semmoinen yleishyvä, yleispätevä, mikä on tehokas ja mikä on sitten jo niin tosi tehoton. Silloin kun me puhutaan noin 200–300 mikromoolista, nimenomaan tätä PPFD-arvoa. Sitten on erikseen olemassa vielä PPF-arvo, mistä mä voin selittää. Mutta tosiaan, jos on 200–300 PPFD, niin silloin se nopeuttaa sitä kasvua jo ihan huomattavasti. Eli sä tulet kyllä huomaamaan, jos sä niin tätäkin lamppua pidät 30 sentin etäisyydellä kasvilatvasta, niin tulet huomaamaan, että tämä kasvi voi tosi hyvin. Jos sä nostatkin tämän kasvilampu tänne 60 sentin etäisyydelle, kun tämä PPFD-luku onkin sitten jo niin huomattavasti paljon pienempi, että sitten kun se on alle 100, niin sitten alkaa vähän niin ole silleen kiikun kaakun, että onko se sitten enää semmoinen tosi tehokas sitä kasvia ajatellen. Että näihin PPFD-arvoihin erityisesti kannattaa niin kiinnittää huomioon. Moni ei sitä niin edes tajua, kuinka hyvä mittaristo tämä on tämä PPFD-arvo. Tämä PPFD-lukuhan pienenee just sitä mukaan, mitä kauempaa sitä
sitä arvoa mitataan. Eli on siis olemassa tällaisia PPFD-mittareita. Älkää luottako niihin puhelimeen ladattaviin mittareihin. Ne ei anna sulle minkäännäköistä luotettavaa tulosta. Sun puhelin ei niitä pysty mittaamaan yksinkertaisesti. Ei vaan voi, ei lumeneita, ei kelvineitä, ei mitään. Eli voihan niitä vähän niin kuin leikkiä, mutta mitään luotettavaa tietoa niistä puhelimeen ladattavista sovelluksista ei saa. Niin on siis olemassa sellaisia PPFD-mittareita, jotka maksaa useamman satasen verran. Niin niillä voidaan mitata tätä PPFD-lukua. Ja siitä nämä arvot tänne kasvilamppuihinkin niin tulee. Ne on mitattu tuolla jossain valmistajan toimesta sellaisella PPFD-mittarilla. Ja sitten on esimerkiksi tää vielä tää Sansin tällainen kaksihaarainen lamppu. Tämän näköinen valaisin. Tässä tulee siis 2 tämmöistä 10-wattista polttimoa tämän itse valaisimen mukana aina. Kun me verrataan tässä tätä, että täällä on tää Sansin 10-wattinen polttimo yksistään. Se tuottaa 98 mikromoolia. Kun me puhutaankin tästä kaksihaaraisesta lampusta, ja kun ne molemmat lamput ohjataan samaan suuntaan jollekin tietylle kasville, niin silloin se PPFD-lukema on 125. Että nämä niinku, kun sä ostat vaikka 236 wattistakin polttimoa, laitat ne sillä lailla suht lähelle toinen toisiin valasemaan jotain kasveja, niin sä pystyt näillä 36 wattisillakin niin lähes tuplaamaan tämän PPFD-arvon täältä. Eli kannattaa miettiä tätä asiaa vaikka niinkin yksinkertaisesti, että 100 mikromoolia olisi niinku se minimi, mitä sä haluat sun kasveille antaa. Kaikki, mikä menee sen yli, on sit vaan niinku plussaa. Niin tällaista 10-wattista mä en kyllä missään valtakunnan nimessä itse henkilökohtaisesti pitäisi kasvien latvasta kauempana kuin 30 tai ihan maks 40 senttiä. Ja tiedän, että todella moni Suomessa, kun katselen tuolla huonekasvitryhmissä ja muissa valokuvia, niin tiedän, että tosi monilla 10-wattiset on täällä jossain 70-90 sentin korkeudessa. Ja tiedätkö, mikä on tämän 10-wattisen teho täältä 90 sentin etäisyydeltä niistä kasvien latvoista? Se on lähes pyöreä nolla. Eli siitä kasvilampusta ei ole enää mitään hyötyä. Eli tosiaan, kun me puhutaan vähän pienempi tehoisesta lampusta, niin me täytyy ottaa huomioon se tässä etäisyydessä todella vahvasti. Et esimerkiksi tätä 36 wattista, koska tässä lähtee paljon enemmän tehoja kasville, niistä voidaan pitää jopa 60 sentin etäisyydellä se kasveja latvasta. Tietysti se teho näitä kasveja ajatellen, mikä täällä alla kasvaa, niin se on paljon pienempi. Eli, ja tietysti mitä korkeammalle me tätä lamppua nostetaan, sitä suurempaa aluetta se täällä alhaalla myös valasee. Mutta itse esimerkiksi käytän näitä 36 wattisia niin, että mulla on tuolla katossa monta koukkuu, ja mulla on tässä seinustalla näiden ikkunoiden edessä, voisiko tässä about 3 metrin verran niin kasvipöytää, niin mä vaan vaihtelen, ei mulla tossa niin joka ikiselle kasville omia lamppuja, vaan mulla on tossa 3 lamppua tässä 3 metrin matkalla, ja sitten mä vaan vaihtelen tätä lamppua ja tätä johtoa koukulta toiselle sillä vuorotellen, että kaikki kasvit saa vuorotellen sitä valoa. Niin toiset saa sillä välillä vähän levätä ja haukella happea välissä. Eli se on myös tärkeää, että me ei pidetä niitä kasvilamppuja 24/7 päällä. 18 tuntia on ihan semmoinen maksimivuorokaudessa, mitä kannattaa lamppuja pitää päällä. Itselläni ne on pääsääntöisesti se 12 tuntia, mutta en mä todellakaan niitä suhteen mitenkään semmoinen millin tarkka, että toi yksi lamppu mulla sammuu itsestään. Mutta kaikki muut me joudun itse sammuttaa ja sammutan ne sitten kun me illalla nukkumaan ja aamulla kun herään, niin pistän pistokkeet takas seinään. Ja kasveilla on aina yhtä vuorokautta kohden sellainen maksimimäärä, mitä ne pystyy valoa edes ottamaan vastaan. Se, että jos me mietitään vaikka tätä 36 wattistakin, niin eihän tällainen pikkutuikku valaise niin vahvasti ainoatakaan kasvia, että se tästä nyt saisi niin kuin liikaa valoa yksikään kasvi. Et sit kun me ruvetaan puhua jostain 600 wattisista oikeasti sellaisista todella tehokkaista lampuista, niin sit alkaa olemaan niin kuin asia eri. Että sit sä saat oikeasti alkaa miettiä, että valaiseksi niitä kasveja aivan totaalisen turhaa ja kulutat koko ajan 600 wattia edes niin kuin sähköä myös sieltä seinästä. Varsinkin se, että kun ihmiset ostaa vaikka näitä sanotaan 36 wattisia tai 24 wattisia tuolta mun verkkokaupasta, ja mulla tulee tosi usein sähköpostia, varsinkin tällä syksyisiä talvisin, niin niin ihmisiltä tulee niinku kysymys, että millä etäisyydellä se kasvilatvasta pitäisi sijoittaa. Niin se ei ole niin yksiselitteinen asia, että mä voisin sulle vaan antaa jonkun tietyn etäisyyden. Se riippuu kasvista, se riippuu siitä, että millaiseen valoon se kasvi on aiemmin tottunut. Onko sillä ollut ollenkaan kasvilamppua? Onko se kasvanut ikkuna edessä? Onko se saanut edes ikkunasta valoa? Vai onko se kasvanut jossain tuolla huoneen perällä, jossain tosi varjoisessa paikassa? Eli kasvit täytyy aina totuttaa siihen valoon. Eli kun sanotaan, että vaikka tämä kasvi tässä, että olisi mulla kasvanut, mä oon ostanut vaikka kaupasta just, istuttanut tähän ruukkuun ja laittanut sen tonne johonkin huoneen perälle varjosaan paikkaan. Sitten mä menen huonekasvitryhmään ja siellä kehutaan Sansin 36 wattisia maasta taivaaseen, että ne on maailman parhaat lamput. Ja mä menen ja ostan sellaiset. No, sit mä haluan laittaa tämän kastin, jonka mä oon just kaupasta ostanut, sen Sansin 36 wattisen kasvilampu alle. Niin älä nyt missään nimessä laita sitä vaan 30 sentin etäisyydelle, koska nämä lehdet tulee 100 varmasti palamaan. Sen mä sulle lupaan. Olipa kasvi mikä tahansa, niin ne lehdet kyllä palaa, jos sä oot sen suoraan jostain varjosalta kasvupaikalta siihen lampualle siirtänyt. Sitten on asia erikseen, jos me puhutaan jostain 10-wattisesta, niin sanotaan, että joku 10-wattinenkin, niin ehkä laittaisin
40 sentin etäisyydellä aluksi varmuuden vuoksi, siitä siirtäisi siihen 30 sentin etäisyydelle viikon tai 2 päästä, että se kasvi kerkii niin kuin pelkästään jo siihen 10-wattiseenkin tottumaan. Ja jälleen kerran riippuu ihan kasvista, mikä se kasvivalotarve on yleisellä tasolla. Mitä tummempi kasvi, näin niin kuin yleisesti ottaen, mitä tummempi kasvi, esimerkiksi tavispeijonlehti on aika tumma, niin sitä pienempi se valotarve on. Mitä valkoisempi, niin sitä suurempi valotarve silloin. Et jos me verrataan vaikka ihan tavispeikonlehteä ja sellaista variegata-peikonlehteä, niin mikä niiden valontarpeen ero on käytännön tasolla? Se valkokirjava peikonlehti tarvii ehkä 3, jopa 4 kertaa enemmän valoa kuin se sellainen koko vihreä. Et ihan peruspeikonlehti kasvaa mun mielestä ihan tosi hyvin pelkän 10-wattisella lampualla. Ja jos joku mut kysyykin tuolla sähköposteissa, että minkä kasvilampun kannattaisi valita mun peikonlehdelle, niin suosittelen näin 10 tai 15 wattista. En mä lähde edes suosittelemaan mitään 36 wattista, ellei se kasvi ole sit jo aivan semmoinen ihan valtava, tekee sellaisia tosi isoja lehtiä jo, ja et sillä on niin jo pinta-alaa sillä kasvilla. Niin sitten, jos ihminen kertoo, että hänellä on tosi iso peikonlehti, niin sitten mä tietysti sanon, että kannattaa ostaa 36 wattinen ja sijoittaa se sieltä kasvilappasta esimerkiksi sinne 90 sentin korkeuteen. Niin sit se valaisee tosi isoa aluetta, koko sitä peikonlehteä, ja se valoteho täältä lampusta ei polta sitä kasvia ihan totaalisesti. Että se näissä 36-wattisissa ja 24-wattisissa Sansinkin valoissa on, että ne kyllä tosi nopeasti sit polttaa kasvilehdet, jos sä menet niinku liian äkkiä jonkun kasvi suoraan vaan siihen alle laittamaan, joka ei ole minkäännäköiseen kasvilamppuun aiemmin edes tottunut. Mulla on tähän itse asiassa yksi omakohtainen kokemus silloin, kun mä oon ekat Sansit ottanut itselleni käyttöön, nämä 36-wattiset tosiaan, ja laitoin 50 sentin etäisyydelle tämän lampun päälle mun koko vihreästä peikonlehdestä 50 sentin etäisyydelle. Eli tämä etäisyys on ollut sit jo aika pitkä siitä mun peikosta. Siihen paloi aivan järkyttävät jäljet sen kasvin lehtiin. Ja se oli aiemmin sitä ennen kasvanut aina airammin sen 9,5-wattisen lampualla. Niin se oli jopa tottunut kasvilampun valoon, mutta silti tämä 36-wattinen oli sille vaan ihan liikaa. Ja just kaverikin laittoi mulle viestiä, kun hän oli saanut semmoisen 70-wattisen kasvilampun, että voiko hän laittoi kivasti mulle kuva WhatsAppissa, että voiko hän tämän 70-wattisen lampun niin kuin sijoittaa näistä variegata-peikon lehdistä 30 sentin etäisyydellä. Eli mä sanoisin, että apua, ota tuo lamppu äkkiä pois tuosta, että ne tulee palamaan, että ei missään nimessä, että pistä oikeasti tyyliin metrin korkeudelle alkuun. Ja sitten laskit sitä 70-wattista sieltä alaspäin. Sillä sanotaan viikon tai 2 välein siirrät sitä 10-15 senttiä alaspäin lähemmäs sitä kasvilatvaa. Sillä että se kasvi kerkii hyvin tottua siihen uuteen lamppuun. Ja mitä tehokkaampi se lamppu on, niin sitä korkeammalle se lamppu kannattaa sijoittaa. Ja mitä tummemmat lehdet sillä kasvilla on, niin sitä kauemmas se lamppu kannattaa varmuuden vuoksi aina alkuun sijoittaa, ja sieltä sitten siirtää vasta lähemmäs. Montako tuntia päivässä kasvivaloa pitäisi pitää päällä? No semmoinen 12 tuntia, mä sanoin, että on aika hyvä. 8 tuntia voi riittää, jos ei halua pitää niin kauhean pitkään niitä päällä. Nämä on vähän sellainen makuasioita myös, ja tosi paljon niin kuin riippuu myös siitä, että miten niin kuin nopeasti ja tehokkaasti sä haluat sun kasveja kasvattaa. Niin mähän ostin just tollasen LED-listan. Siinä oli muistaakseni watteja 45 wattia. Ja tuossa paikalla, missä se nyt on, tuossa kameran takana, teidän takana siellä, niin toi 45-wattinen on semmonen, niinku, minkä levyinen se nyt sitten on, tommonen 40-50 senttiä leveä LED-lista, kasvivalo, niin se, että kun mäkin mietin, että hei, edes 45-wattinen, että sehän on tosi tehokas lamppu. Mutta kun meidän täytyy ottaa huomioon tuollaisista LED-listoista se, että se valo jakautuu, se 45 wattia, koko sille lampun alalle siinä. Se valaisee suurempaa aluetta, eli se teho on vähän sit niinku suhteessa pienempi kuin sitten taas tämmöisissä kasvivalopolttimoissa. Et kun tässäkin on 36 wattia tässä polttimossa, ja tämä valaisee tosi tehokkaasti, kun tämä on tämmöinen kohdevalopolttimo, niin tämä valaisee niin tehokkaasti kasveja, että se valo on tästä lampusta niinku todella paljon tehokkaampaa, mitä se on tuollaisesta LED-listasta, jossa se valo jakaantuu, ja ne LEDit itsessään täällä ne jakaantuu paljon isommalle alueelle. Niin mäkin kasvatin aiemmin noita mun pikkualokasioita 2 tällaisen Sansen 36-wattisen alla. Ja nyt kun mä vaihdoin siihen tuon yhden 45-wattisen semmoisen LED-listan tilalle, niin huomasin saman tien, että ne ei todellakaan kasva yhtään niin hyvin, mitä ne kasvoi 2 tällaisella Sansen 36-wattisella. Et itse onneksi ostin ton 45-wattisen käytettynä. Se ei ollut niin kauhean kallis, mitä se on uutena, taitaa olla reilu 100 sen. Niin kyllä mä niin kuin jatkossa ostasin mieluummin 2 tuommoista Sansin 36-wattista kuin tuommoisen reilun 100 euron 45-wattisen. Mutta tuolla näkyy tuolla takana tuommoinen LED-lista, 45 wattia on toi. Ja siellä on alla tommosia pieniä alokasioita, vähän huonosti näkyy nyt tässä kyllä. Ja sitten mulla on tässäkin kyllä tämmönen toinen. Tää on sitten jo 200 euro LED-lista tää tässä. Somessa videon, missä jollain oli siis kasvikaappi, sellainen niin kuin lasivitriini, sellainen kapea. Hän oli sieltä vetänyt tällaiset kasvilamppujohdot läpi sieltä kasvilamppuvitriinin niin katosta, tehnyt siinä varmaan reijät tai jotain. Sieltä tuli tämmöinen johto ja sitten oli 10-wattinen polttimo. Ja siinä oli niin lasitaso tässä. Näin lähellä tätä lampun tätä
ledien tätä pintaa tässä, niin niitä oli, oliko niitä 2 vai 3 roikku siinä sitä lasitasoa vasten. Ja näissä Sansin polttimoissahan kuumenee eniten nimenomaan täällä tämä polttimon tää alapinta. Niin sitä ei kyllä siedä sormin koskee, tulee kyllä todennäköisesti kiva palovamma. Niin älkää nyt missään nimessä laittako tähän lampun eteen mitään, ei mitään lasitasoja, ei mitään. Että tässähän kuuluu näissä Sansin polttimoissa. Ilma kiertää sen polttimon ympärillä tosi hyvin. Eli näiden lampujen valmistaja ei suosittele ollenkaan minkäännäköistä lampuvarjostimia käyttöön. Että totta kai kun me ruvetaan puhua jostain tämän kokoisistakin varjostimista, niin maalaisjärkeään voi tietysti käyttää aina. Että jos mä nyt tännekin laittaisin niin 10-wattisen Sansin polttimon päälle, niin kyllä sit tuolla nyt varmastikin ilma kiertää ihan tarpeeksi. Mutta sitten just se, että jos tämäkin olisi ihan kokonaan umpinainen joku metallinen häkkyrä, ja täälläkään ei olisi minkäännäköistä ilmarakoa täällä yläpuolella, mitä tässäkin nyt on, niin sitten olisi asia ihan eri. Se kuuma ilma jäisi vaan pyörimään ton lampuvarjostimen sisään. Eli mullakin lukee verkkokaupassa se turvaetäisyys 10 senttiä. Alunperin mulla oli se muistaakseni 4 senttiä siellä, mutta nyt mä muutin sen sinne sen takia, koska mä näin sen yhden videon somessa, missä jollain oli lasivitriiniä vasten se 10-wattinen polttimo niin tosi lähellä sitä lasivitriinin pintaa. Sen oli tarkoitus valaistaa sen lasivitriinitason läpi siellä alapuolella kasvavia kasveja. Niin se ei ollut todellakaan hyvä idea. Mä siihen silloin kommentoinkin, että kannattaa siirtää toi polttimo tosta oikeasti niin vähän korkeammalle, koska tämä on se pinta, joka siellä kuumenee. Ja kun se kuumenee, tämä polttimo, niin se poksahtaa lopulta rikki. Mutta joo, tosiaan Sansi 36-wattiseen rakastuin silloin, kun mä oon se itse ekaa kertaa testiin ottanut mun kasveille. Et en kyllä voisi yhtään sen tyytyväisempi olla. Et ei olisi kyllä todellakaan kasvit tämän näköisiä, ellen olisi noita Sansi 36-wattisia silloin ostanut. Että se heti sen jälkeen, kun mä ne ostin, ei mennyt kyllä ehkä kuukausi tai jotain aikaa, niin mä niinku tajusin sen, että kuinka tärkeää oikeasti valokasveja ajatellen on. Et sitä ennen niin mä jotenkin vaan niinku aina mietin, että miksei nämä mun kasvit nyt kasva näiden toisen valmistajan niiden 10-wattisten lampujen alla. Et niinku, jotenkin niinku ärsytti oikein. Kaikilla muilla kaikki kasvit näytti just nimenomaan tältä, ja minun ei todellakaan näyttänyt tältä. Niin sit mä ajattelin, että no kaikki on kehunut noita Sansin valoja, että ostanpa sellaiset, ja rakastuin ihan totaalisesti. Suosittelen kyllä tosi lämpimästi, jos tämän näköiset kasvit oikeasti kiinnostaa. Ymmärrän kyllä sen, että toiset haluaa kasvattaa ihan perustekky ikkunavalossa. Ja täytyy niin oikeasti muistaa se, että vaikka mäkin tässä kuinka paljon kehun ja suosittelen ja muuta, niin sinä teet sen päätöksen siellä ruudun toisessa päässä. Kasvatatko sä kasvilampuilla, ilman, ostatko sä 36-wattisen, ostatko sä 100-wattisen, ostatko sä ihan vaan sen perus, tai 5-wattisenkin kaupasta. Tai jos niitä perushuonevalopolttimoita, niin se on sun valinta. Mä kerron tästä vaan niin kuin omista kokemuksistani ja suosittelen ja muuta, mutta että kun tuolla Facebook-ryhmissäkin kun kommentoidaan ja muuta, niin siellä tulee tosi nopeasti ihmisille semmoinen ehkä jotenkin semmoinen puolustusmekanismi tai sellainen päälle, että minä olen aina kasvattanut kasveja ikkunalla ja ne voivat ihan hyvin ja muuta. Ja sitten just kun joku tulee siihen sit kommentoimaan, että no mutta kyllä kasvilampujen kanssa kasvaa paljon paremmin ja sitä ja tätä ja tota, niin sitten niinku, se menee jotenkin niin syvälle tunteisiin välillä, että sitten toiset jopa lähtee sieltä ryhmästä kokonaan pois sen takia. Sillä lailla, että kun kenenkään tuskin on tarkoitus kuitenkaan toiselle tuoda pahaa oloa, että me puhutaan kaikki kasviharrastajat aivan niin omista kokemuksista ja suositellaan niitä tapoja ja tyylejä kasvattaa, mikä on meille itselle toiminut tosi hyvin. Miksi osa kasvivaloista vinkkejä? Hei, hyvä kysymys. Tästä voin kans vähän kertoa. Eli otetaan esimerkiksi vaikka tämä niminen verkkokauppa, jonka nimeä en tässä viitsi nyt sanoa, koska ainakin Facebook on minun bännännyt ja muuta, kun mä olen tästä kyseisestä verkkokaupasta ääneeni tuolla huonekasvitryhmässäkin puhunut. Niin siellähän myydään myös näitä kasvilampuja. Tosi moni ostaa niitä sieltä. Ja vaikka siellä lukee se Kelvin-arvo niissä lampuissa siellä kyseisen verkkokaupan sivuilla, Kelvin-arvohan kertoo valkoisen valon sävystä. Eli että onko se kuinka kellertävää tai kuinka valkoista se valo. Mitä pienempi se Kelvin-luku on, vaikka 2000, niin se on tosi keltainen valo. Kun sitten taas vaikka 4000 tai 6000 on sitten paljon valkoisempaa valoa. Et esimerkiksi nämä Sansit tuottaa 4000 Kelviniä. Niin vaikka siellä kyseisen verkkokaupan sivulla lukee tämä Kelvin-arvo, niin sieltä saattaa silti postissa tulla tämmöinen violettivalo. Ja valitettavasti nämä violetit valot, mitä sieltä tulee, saattaa olla vain sellaisia, että se lamppu tuottaa ihan tavallista valkoista valoa, mutta sinne näiden pienien ledinappien päälle on vaan niin kuin lisätty semmonen violetti, joku halppiskalvo, semmonen joku folio pinnote tähän päälle, niin sitten se valo näyttää violetilta. Että ja ylipäänsä, joo mä taas selitä. Siis violettivalohan on siinä mielessä niinku hyvä kasveilla toisaalta, että siellä on sitä sinistä valoa. Se violettivalo pitäisi muodostaa niin, että tämän lampun spektri, eli se sateenkaaren väri, mitä tämä lamppu tuottaa, että se muokattaisi niin, että siellä olisi vaan sitä sinistä ja sitä punaista valoa. Ja ne yhdessä muodostaisi violetin valon. Niin tämä on se niiden violettien kasvivalojen pohjimmainen idea, miksi niitä on valmistettu. Sinistä ja punaista valoa kasvit käyttää sieltä kasvilampusta tai täältä tämänkin valkoisen valon
spektristä, niin se käyttää kaikkein eniten sitä sinistä ja punaista valoa sieltä. Niin, eli tosiaan tämän näköinen se spektri. Sinistä ja punaista valoa. Tää on nyt vaikeaa näyttää, kun tää menee peilikuvana mulle tää systeemi täällä. Niin sinistä ja punaista valoa kasvit käyttää kaikkein eniten. Niin sit niistä violeteista valoista on poistettu nämä kaikki muut värit täältä välistä. Mutta onko se kasveja ajatellen ihanteellista? Ei oo. Kasvit hyötyy myös näistä muista väreistä täällä. Sen takia puhutaan full spectrum kasvivaloista, eli täyden spektrin kasvivaloista. Tää on semmonen täyden spektrin mikä tän nimi nyt sitten on? Kuvake, mikä hän on nimeltään. Ja tääkin on kyllä niinku full spectrum tämä tässä. Eli tässäkin tää on sen tavallisen lampun spektri tämä tässä näin. Niin täälläkin on kaikkia niitä värejä. Mutta tosiaan täällä menee ihan täysin hukkaan tosi suuri osa tästä valosta, mitä täällä on tätä niinku kaikkea punaisen ja sinisen valon välissä olevaa tätä valoa. Tätä on täällä aivan liikaa tavallisissa huonevaloissa ja muissa. Eli tää valo menee täältä ihan totaalisen hukkaan. Sitä olisi niinku ihanteellista olla paljon vähemmän täällä. On siis tutkittu, että kasvit kasvaa kaikkein parhaiten niinku tällaisen valon alla, jossa on kaikkia sateenkaaren värejä, kuin että siellä olisi pelkästään niin punaista ja sinistä siellä kasvilampussa. Ja niin kuin itsekin sanoin, niin tosi moni on sieltä kyseisestä verkkokaupasta kasvilampuja tilannut. Ja on tullut sitten huonekasvitryhmään toteamaan, että tässä olikin violetti valo. Ja sitten siellä tuotetiedoissa kuitenkin on lukenut Kelvin arvo. Niin violeteissa valoissa ei ole koskaan Kelvin arvoa, se ei ole mahdollista. Kelvin arvo kertoo vain valkoisen valon sävystä. Se ei kerro violetin valosävyä tai mitään, se ei ole mahdollista. Violetilla valolla ei voi olla Kelvin arvoa. No periaatteessa mä en tiedä, onko se niinkään ehkä ajallinen kysymys, että kuinka monta tuntia vuorokaudessa joku kasvi haluaisi valoa. Ei ehkä niinkään se, mutta että millaista valoa se kasvi ensisijaisesti haluaa. Niin ehkä enemmänkin niin kuin se, että näitähän on tosiaan näitä kasvilampun spektrejä on ihan sitten 1 100 000 erilaista. Mutta tosiaan, että mikä kasvi vaatii millaistakin valoa. Niin esimerkiksi jos me nyt puhutaan vaikka alokasioista, ja sä haluaisit sille ostaa jonkun tosi ihanteellisen lampun. Että mäkin just mun kaverille sanoin, jolla on joku kasvilamput, missä hänellä on Kelvin arvo. Oliko se 6000, 6500 vai oliko se jopa 9000 kelviniä, että se on niin todella valkoista valoa, mitä hänen lampunsa tuottaa. Niin hän on ostanut ne lamput nimellä taimivalo. Eli esimerkiksi just taimivaiheessa kasvavat kasvit, niin ne hyötyy paljon enemmän tästä niin sinivoittoisesta valosta, kun sitten taas just kun mennään siinä kukintapäähän, niin ne tarvii paljon enemmän punaista valoa. Mutta kun kaverikin sitten vaan sanoo, että ne on taimilamppuja, ne on tarkoitettu pienille kasveille. Mä sitten on myös niin taimille, mutta kun me puhutaan, ja minä ainakin itse henkilökohtaisesti, mulla ei paljon kukkiviikasveja ole muuta kuin pihalla kesäsin, niin täällä sisällä mä kasvatan lähinnä vaan viherkasveja, joille mä haluan kasvattaa tosi isot lehdet, tosi ison lehtimassan, sillä että se on tosi tuuhea ja kaunis näyttävä se kasvi. Niin sitä varten me halutaan antaa meidän kasveille mahdollisimman sinistä valoa. Ja jos me puhutaan vaikka näistä tavallisista huonevaloistakin, niin kuin esimerkiksi tämä Airami Superlux, mikä on tosi yleinen, tosi monella käytössä kasvilamppuna, niin kannattaa ottaa sellainen lamppu, missä on tosi iso Kelvin arvo, koska se tarkoittaa käytännön tasolla sitä, että siellä on paljon enemmän tätä sinistä valoa. Mitä isompi Kelvin arvo, sitä sinisempää se valo on. Eli tällaisia lamppuja, kun ostatte kaupasta, niin ostakaa mieluiten sellaisia, missä on ihan vähintään 4000 kelviniä, ei sen alle. Tai jos sä haluat ostaa erikseen pukkiville kasveille jonkun lampun, niin sit sun kannattaa mieluummin tähdät siihen, että siinä on mahdollisimman pieni se kelvin arvo. Niin just sitä kaverin kanssa, kun kaverille voitiin sitä selittää käytännön tasolla, että hänellä on tosi hyvät lamput. Että siellä on tosi hyvä kelvin arvo, kun hänkin harrastaa alokasioita nykyään. Niin sanoin hänelle, että sulla on tosi hyvä kelvin arvo noissa, että mitä hittoa, että tosi korkea kelvin, että mäkin haluan tollaiset lamput. Niin hän ei jotenkaan niinku ymmärtänyt sitä, kun mä koitin sanoa, että voi vitsi, mä haluan kans noin lamput, että niinku, en ole tollaista vastaavaa kasvilamppua löytänyt, missä olisi noin suuri toi kelvin. Eli liven taisin aloittaa sanomalla, että valo on kasvien tärkein kasvupuusteri. Siitä me ei päästä mihinkään. Se on se number one juttu, että me saadaan meidän kasvit oikeasti näyttää tuoheilta. Sä et tarvitse tämän näköisen kasvin kasvatukseen mitään muuta kuin hyvät kasvilamput.